moikkuva kaikki, tervetuloa kanavalle. Suppo, radikaali islamistinen terrorismi muodostaa merkittävämmän turvallisuusuhan Euroopassa. Supon 4.12.2017 päivätyn katsauksen mukaan radikaali islamistinen terrorismi muodostaa merkittävämmän turvallisuusuhan Euroopassa ja konfliktialueella. Radikaali islamisti tarkoittaa salafisen jihadistisen ideologian perustuvaa islamistin muotoa, jonka tavoitteena on luoda väkivallan avulla islamilainen sharia-lain mukaan hallittu yhteiskunta ja taistella länsimaista sekularismia vastaan. Terrorismijärjestöt ja niiden toiminta muuttuvat, mutta radikaali islamistinen ideologian kannatus jatkuu. Terrorismi muodostaa merkittävämmin turvallisuusuhan maailmanlaajuisesti, Supo 4.12.2017. Supo pitää ongelmallisena nykyisen kehityksen, jossa järjestöt haastaa toimintakyvyllään turvallisuusviranomaiset. Al-Qaida ja ISIS ovat pystyneet muuttamaan toimintatapojaan ja sopeutuneet ympäristössä nopeisiin muutoksiin. Supo kertoo, että haasteena on yksinkertaisten iskumenetelmien yleistyminen, heterogeeninen tekijäprofiili, toimintatapojen kiihtyminen ja iskukohteiden monipuolistuminen. Haasteena nähdään myös vankeinhoito. Nyt palataan taistelijat tuo ongelmat Eurooppaan, josta terroristisen toimintaan osallistuneet langetetut vankeustuomiot. Tämä taas lisää radikaalia ajattelua vankien keskuudessa ja voi olla iso ongelma pitkällä aikavälillä. Radikaalijärjestön yksinkertaisesti toteutetut iskut tulevat Supon mukaan jatkumaan vielä pitkään länsimaissa. Uhkana ovat myös palaavat ja palanneet vierastaistelijat sekä konfliktialueilla terrorismiin tukitoimiin osallistuneet. Myös teknologia nähdään uhkana. Teknologinen kehitys tarjoaa terroristille uusia mahdollisuuksia levittää sanomansa ja toteuttaa iskuja. Supon mukaan eri turvallisuusviranomaisten toiminta on tehostettu viime vuosien aikana monin tavoin. Tämä ei kuitenkaan riitä torjumaan kaikkia iskuja. Vaikka nyt eri terroristijärjestöjen toimintatavat muuttuvatkin, niin yhteiskunnalliset tekijät säilyvät vielä pitkään. Radikaali-islamistisen ideologian kannatus todennäköisesti jatkuu. Mikä on erittäin väärin. Suomessa on Suomenkin vankiloissa alkanut muslimiväestöt radikalisoitumaan. Ja muutenkin Suomessa on radikalisoituneet muslimit salle ihan vitusti. Kukaan ei voi tietää niitä todellisia määriä, mitä täälläkin oikeasti on. Sen takia noin kaikki pitää olla tarkkailussa.